tänä vuonna nyt sitten julkaistaan uusi, ihan uusi Honda Fireblade mallisto voisi sanoa. Eli siellä on kolme mallia, siellä on ihan perus CBR1000RR ja siitä sitten SP eli Sport Production -versio ja sitten se mikä on tuollakin tai meillä täällä esillä siitä sitten semmonen SP2-versio, joka on sitten käytännössä tehty Superbike-luokan tyypityspyöräksi, eli siinä on sitten niinku kaikki se niinku hypersport-osaaminen, mitä Hondalla on. Jos mietitään ihan teknisinä laitteena, niin kauhean paljon hienompaa tuotetta ei ole olemassakaan kuin tommonen niin sanottu hypersportti tonninen prätkä, mutta sanotaan, että kyllä tietysti niinku imago on yksi asia. Ja kyllä tietysti paljon sitten semmosia teknisiä innovaatioita testataan tommosissa laitteissa ja sieltä ne sitten pikkuhiljaa löytää tiensä sitten ehkä niinku enemmän massatuotteisiinkin tulevina vuosina.